Noin, nyt sä käännät. Nyt sä käännät sitä. Toi vikavirta suojakykkin. Se missä on vihreä, niin käännät sen punaiseksi. Työnnä rajusti. Vielä rajummin. Vielä vähän jaksa. Hyvää. Tämän videon sponsoroi Valle Laturit. Tutustu luotettaviin kotimaisiin kotilatausasemiin oheisesta linkistä. Meppä sivulle pohjantahti.fi kautta Keski-Suomi. Me Nannan kanssa palvellaan mielellämme vakuutusasioissa ihan sama missä päin Suomea sä asustelet. Se oli pelottava lohikäärme aamulla heti. Huhhuh. Onneksi noit ei ihan joka aamu mene, koska tot lohikäärmit tää kyllä kestäis katella. Lohikäärmeen auto on pikkusen jäässä. Se tossa autokatoksessa on kyllä kiva, kun sinne tuu tuota huure takaa sitten ikkunoin. Herrasmies tietysti antaa rouvan pitää autoa tuolla, mutta kun se ei tarvi latausta. Kun... Niin rouvan auto ei ole sen takia tässä katoksessa, kun hän saa työpaikalla ladattua sen auton, niin sitten ei tarvitse täällä kotona latailla ollenkaan. Ja tämä latauspaikka on nyt tässä katoksessa ja tuo kesäauto on vielä tuossa suojassa, niin rouvan auto joutuu olemaan nyt tuolla pihalla sitten aina tälleen yöt. Mutta joo, siis nyt on selkeästi Renaultissa ominaisuus, että se naksuttelee tuota vikavirtasuojakytkintä. Se on nyt tässä yön aikana 3 kertaa tapahtunut. Heti illalla, kun se alkoi lataamaan, sitten se eilisellä videolla näkyi se ensimmäinen trippaus. Ja sitten aamulla, kun mä heräsin, niin oli taas vikavirrat pois päältä. Ei toiminut puolen talon sähköt ollenkaan. Ja sitten mä kävin sen napsauttamassa. Ja nyt sitten tässä aamulla, kun avasin oven, niin se tietysti alkoi imee taas sähköä tää auto, niin taas napsahti vikavirtasuojakytkin. No, viikonloppuna tulee nyt sitten testattu, että tapahtuuko tää myös tuolla mökillä vai onko tää nyt jotenkin liittyy tähän latauslaitteeseen. Ja mä ajattelin, että ensi yönä mä sitten lataan tuolla auton omalla hidaslaturilla, niin katsotaan tekeekö se sama. Mut saa nähdä, loppuuko tää nyt sitten lyhyeen tää koeajo, jos ei toi latausala onnistuu. No nyt siis oli kuitenkin, se oli pysynyt päällä se vikavirta, koska auton akku on täynnä. Mutta tää oli nyt tämmönen aamu. Saa nähdä mitä tästä päivästä tulee, kun lähtee näin hyvin käyntiin. No tässä auton vaihtamisessa on semmonenkin haaste sitten, että tässä työpaikan pihalla niin on tällainen maksullinen pysäköinti tietysti, niin tänne pitää sitten aina joka kerta vaihtaa auton tiedot, kun auto vaihtuu. Eli taasuusrekisteritunnus. Onhan niitä jo ehtinyt vähän kertymään tänä vuonna. Noi on kyllä hyvät noi lämpötilan säätimet, ilmastointilaitteen säätimet. Ne on ergonomiset tuollaiset pyöreät noi painikkeet tai käännyt. Ja siinä oli penkillä. Niin pimeessäkin tai vaikkei ne olisi palaisi valoa, niin pystyy säätelemään näitä. Tämä on mun mielestä hyvä tämä alueilmastoinnin tai ilmastoinnin alueen säätö. Tästä voisi muutkin ottaa vähän mallia. Ja sitten ei muuta kuin taas mennään työhommiin. Se ei nyt ole ehkä ihan parkkipaikan kuningatar, mutta parkkipaikan talkkari ehkä. Olipa hyvä, että tuli eilen kuvattua jo niitä auton yksityiskohtia, koska nyt on niin surkea sää, että tänään ei kyllä pysty kuvaamaan ainakaan niitä. Ja auto on kohta taas kuran. No niin, vaikkei ulkona voi kuvata, mutta sisällä voi kuitenkin kuvata. Ja nyt on kyllä aikamoinen vesisade täällä Kehä Kolmosella. Ja täytyy sanoa, että toi peruutuskamera tai ei vaan taustapeilikamera, niin se on kyllä aika hyvä tällaisella kelillä, koska siinä on ihan hyvä kuva. Tietysti se silmän tarkennus pitää aina sitten tarkentaa tuohon näytön pintaan, mutta varmaan siihenkin tottuu aika nopeasti. Ja sitten tuossa näytössä on vielä sellainenkin hyvä puoli, että pimeällä ajaessa niin noi autojen ajovalot ei häikäise samalla lailla kuin sitten, jos siinä olisi peili. Koska tuon näytön kirkkaus, sillähän on joku maksimiarvo ja vaikka siinä autossa, takana tulevassa autossa olisi kuinka kirkkaat valot, niin ei se silti pysty kirkastamaan ton näytön maksimikirkkautta, että silmille toi on ihan hyvä vaihtoehto. No niin, nyt ollaan täällä Miikan pihalla testaamassa.
Kyllä se ainakin alkoi lataamaan, ettei. Me näyttää sille, että ihan hyvin toimii. En tiedä, onko nyt sitten laturissa vai kaikkien yhdistelmässä se ongelma. Voisi niin olla, että se on joku herkkä. No, ei tää tästä nyt sitten tän kummemmaksi. Mitäs muuta sä jätit? Ei nyt muuta ollut. Toivottavasti ei tällä kertaa. Tänne olisi mahtunut vähän enemmän. Thank you.